luvusta 4. Tämä aare on meillä sotiastioissa, jotta nähtäisiin tuon valtavan voiman olevan peräisin Jumalasta, eikä meistä itsestämme. Me olemme kaikin tavoin ahtaalla, mutta emme umpikujassa. Neuvottomia, mutta emme toivottomia. Vainottuja, mutta emme hylättyjä. Maahan lyötyjä, mutta emme tuhottuja. Me kannamme ruumiissamme Jeesuksen kuolemaa, jotta myös Jeesuksen elämä. Kaikkivaltias Jumala tekee näin, mitä me särkyneet siellä olemme siis kapinoimaan tätä lahjaa vastaan. Kuten illan tekstissä sanottiin, jotta nähtäisin tuon valtavan voimin olevan peräisin Jumalasta, eikä meistä itsestämme. Lepo on Jumalan lahja ihmiselle. Meidän tehtävämme on ottaa se vastaan. Ja se ei ole mikään on.